Okei, moi kaikki! Tänään, tai siis tällä videolla, niin mun ukki oli sanonut, että tällaiset on tosi hyviä. Niin se sanoi, että nämä maistuu tosi hyville. Ai mun hampaat! Tää on ihan sikakovaa. Kato. Mitä? Tää on ihan sikapahaa. Okei, toi oli ihan sikapahaa. Miten pystyy syömään? Toi on maailman parhainta. Älä ikinä syö tollasia. Heippa!